Mari tässä, moikka! Ja nyt on sitten luvassa tämän kuukauden unboxing-video. Ja nyt ollaan siis jo helmikuussa. Helmikuun unboxing. Mä sain tänään paketin ja ajattelin sitten heti saman tien tulla tekemään tämän kuun unboxingin. Ja mä laitoin lähetille viestiä, kun siinä kysytään, että toimituksesta, niin mä laitoin siihen viestin, että saa jättää kuistille, jos vielä nukun, niin se oli sitten tullut jo heti aamusta ennen kuin olin ehtinyt heräillä, niin se paketti odotti mua sitten tänä aamuna sitten. Niin oli kiva herätys sitten, niin sai heti siinä aamiasta laittaisi katsoa, että mitäs mä oonkaan tässä kuussa nyt sitten taas tilaillut itselleni. Lähdetään katsomaan. Kiva kun oot mukana. Ja tää on siis Young Livingin paketti. Young Living on maailman suurin eteeristen öljyjen tuottaja ja tunnettu eteerisistä öljyistään. Tässä on myös vähän muitakin tuotteita. Niin tässä on nyt kuitenkin ensimmäisenä minun odottamani tuote. Ravintsara. Eteerinen öljy, tarkoitettu siis niin kuin huonetuoksuksi, hengiteltäväksi, ja hierontaan myöskin voi käyttää. Aivan sairaan. Ihana. Ja tää on siis kamferipuusta tämä Ravintsara. En tiedä, onko teille tuttu tuoksu. Mummo aina haki ennen vanhaan kamferin tippoja ja sitten niitä tuoksuteltiin joka ilta ja rintakehälle hän laittoi kamferitippoja. Niin tää tuo niin kuin mulle niin ne lapsuusajat mieleen, että ihan semmosia niinku mä tuun tästä tosi onnelliseksi tästä tuoksusta. Ihan semmoisen niinku onnen ei ihan kyyneltä, mutta pikkasen niinku sanotaanko silmäkulma kostuu, herkistyy. Tää on niin ihana tuoksu. Sanotaan, että tulee semmoinen olo, että mullahan on oikeastaan ihan hyvin kaikki asiat. Mitäs pienistä, kun ei nekään meistä? Vai mitenkö se sanonta oli? Niin tää niinku sulattaa kaikki murheet. Oi, että mä laitoin tonne diffuserinkin tällä hetkellä sitä täällä meillä. Niin. Kamferipuun ihana tuoksu. Oi. Tää on mun yksi lemppari kautta aikojen. Ja totahan oli sitten erilaisia sekoituksiakin, missä sitten on vähän vähemmän sitä mukana, mutta tuo Ravintsara on nyt sitten ihan sitä yksistään kamferipuu. Ja katoitko mun viime kuukauden videon? Tammikuussa mä tilasin kardemummaa ja se on melkein mennyt se koko pullo kuukaudessa melkein joka aamukahviin tai päiväkahviin laitettu 1 tippa per kuppi. Niin tää on tätä valkoisella etiketillä, siinä on toi plussa, tarkoittaa, että sitä voi käyttää myöskin ruoanlaitossa, keittiössä. Mutta myöskin diffuuserissa, niin tämmönen kardemumman pullan tuoksuinen tammikuu meillä on ollut. Tää on niin ihana. Kardemumma on ollut mun tammikuun ehdoton lemppari ja sitä piti saadakin nyt sit lisää.
Tossa oli mun eteeriset öljyt, mitä mä nyt tilasin. Tässä on nyt 108 pisteen tilaus, niin vaan tällä kertaa. Elikkä tässä ei nyt sitten ole mitään kaupan päällisiä tällä kertaa. Ja kuukausitilaajana, jos pisteraja on 120, niin sit sieltä tulee se ensimmäinen kaupan päällinen. Ja tässä kuussa se oli timjami. Niin mulla on timjamia, niin en mä sit tarvinnut sitä. Niin sen takia sitten en sitä lähtenyt sit tavoittelemaan sitä timjamia. Ja jälleen kerran muistetaan, että ravistetaan ennen käyttöä. Ja tää on tää mun vanha tuttu suuvesi, mitä meillä käytetään. Menee ihan pullo kuukaudessa. Niin tässäkin kuussa sitten tilasin jo seuraavan pullon, että riittää sitten taas kuukaudeksi eteenpäin suuvetta. Ja tässä on Thieves suuvesi. Eli siinä on Thieves eteeristä öljysekoitusta mukana. Ja siitä löytyy kokonainen siivoussarja ja hampaidenhoitosarja tästä Thieves-sarjasta. Eli siihenkin myöskin sitten hyvän suuhygienia, niin eteeriset öljyt on tuossa tuotteessa mukana. Niin suosittelen tutustumaan tuohon, jos et vielä ole siihen lähemmin tutustunut. Niin. Mä en ole löytänyt mitään muuta suuvetta, mitä mä olisin sitten voinut hyväksyä. Niin tuo on meillä sitten jatkuvassa käytössä. Ja oil pullingista keskustelin eilen erään henkilön kanssa. Eli oil pullinghan on, tiedätkö, oil pulling? Eli oil pulling on, että siinä niin kuin kasviöljyä puskutellaan suussa ja sitten sylkästään pois. Eli sen tarkoitus on poistaa raskasmetalleja kehosta. Ja sitä tehdään sitten, jos haluaa aktiivisesti tehdä, niin joka aamu heti herättyä, niin voi tehdä sitä. Niin välillä silloin, kun tämä on tuntunut alussa, tämä tuntui mulle liian voimakkaalta. Nyt ei enää tunnu liian voimakkaalta. Että jos sulla on tää ja se tuntuu liian voimakkaalta, niin kokeile tehdä oil pullingia, kookosöljyä ja sitten tästä sitten puolikorkillista siihen ja puskuttelet suussa, niin se kookosöljy siellä mukana sitten vähän niin kuin laimentaa tätä. Ja sitten sylkäse pois, niin siinä tulee se oil pulling sitten samalla ja sitten siinä tulee eteeriset öljyt sitten hoitamaan sitten sun suun limakalvoja ja tulee sitten se oil pulling siihen samalla tehtyä. Niin sellainen vinkki vitonen. Itse asiassa mä en ole hetken tehnyt sitä, niin mäkin voisin tehdä sitä vaihteeksi taas. Ja sitten mulla on täällä Sulfurzyme. Ja tää on MSM-valmiste. Ja siitä oli tutkimusta, että suurin osa näistä puhtaasta MSM:stä ei imeydy kehoon, eli se menee vaan sitten sun suolistosta ja kehosta läpi. Eli se ei sitten olekaan niin hyvä juttu, jos ei se imeydy, vaan halutaan, että ravintolisät, mitä me käytetään, että ne imeytyisi mahdollisimman hyvin. Senpä takia tästä on haluttukin tehdä mahdollisimman hyvin imeytyvä, niin puhutaan niin sanotusta biosaatavuudesta, eli että se keho ottaisi siitä kaiken talteen, mitä voisi saada, ja sen takia täällä on tehoaineena sitten käytetty muun muassa sitten eteerisiä öljyjä, että tämä olisi mahdollisimman hyvin imeytyvä MSM-valmiste. MSM käytetään nivelille ja
se on semmoinen, että se keho ottaa kaikki solut ja kaikki rakennusaineet, mitä tarvitaan, niin tulee ensin ja sitten kun muut kehon osat on ottanut osansa, muut solut on saaneet osansa ja kaikki tärkeimmät osat kehosta on ottaneet ensin, niin viimeisenä tulee iho, hiukset, kynnet. Eli mulla oli tarkoitus nyt sitten hiusten hyvinvointiin, päänhaan hyvinvointiin, ihon hyvinvointiin ja nivelille MSM. Niin mulla on ollut tosi paljon hiusten lähtöä sen jälkeen, kun mä vähän ajattelin pitää taukoa tästä sulfurtsyymestä, niin sitten mä palasin taas siihen vanhaan, että mun hiuksia lähtenyt tosi paljon ja niitä on ihan täällä niin kuin, en tiedä näkyykö joka paikassa niitä. Niin sen takia muistin nyt sitten, että ai niin joo, tää mun sulfurtsyyme on ollut nyt vähän aikaa tauolla. Että täytyypä ottaa se nyt sitten taas sitten takaisin käyttöön. Niin hiuksille itse ajattelin nyt sitten, toivon siitä saavani tänne päänahkaan sitten vähän sitten apuja. Mutta muistetaan, että se vaatii sitten, saattaa vaatia vähän pidemmänkin kuurin ennen kuin se sitten menee sinne iholle ja hiuksille asti, että jos kehossa joku muu osa on elintoimintojen kannalta tärkeämpi, niin se menee sinne sitten se MSM sit ensin. Niin. Joo, tää on ihan must have ollut mulla aikaisemmin. Mä en tiedä miksi mä oon sen unohtanut vähäksi aikaa. Joo, niin silloinhan kun mä kasvatin hiuksia, niin mä sitä käytin ja mulla ei ole ollut aikaisemmin näin pitkät hiukset elämässäni koskaan. Että toi oli osa sitä mun hiusten kasvatusprojektia ja sitten kun mä olin saanut kasvatettua haluttuun pituuteen, niin sitten mä vähän niin kuin vahingossa unohdin sen. Ja joo, hiusanalyysissä mulla sanottiinkin, että tää on niin kuin se mun maksimipituus. Että se vaan sitten se hius kuolee pois, että mun on vaikea saada tätä pitempää hiusta, mitä mulla nyt on. Niin katsotaan, saadaanko rikottua ennätyksiä taas uusiksi. Tämmöisillä tuotteilla mennään nyt sitten helmikuuhun ja mä laskeskelin tässä yksi päivä, niin mulla näitä eteerisiä öljyjä oli yli 100 pulloa edelleen. Eilenkin mulla meni tuossa 2 pulloa tyhjäksi, että niitä kyllä kuluu tyhjäksikin koko ajan. Nämä on tosi riittosia, niin mulla menee sitten tyhjäksikin niitä, mitä mä oon sitten hankkinut jo muutama vuosi sitten, niin nyt niitä rupeaa menee koko ajan tyhjäksi. Eli nyt mulle tuli tässä kuussa vain 2 pulloa, mutta kyllä mulla menee enemmän kuin 2 pulloa tyhjäksi joka kuukausi, kun mulla näitä on. Niin nämä nyt tuli semmoisia, mitä mä nyt haluaisin sitten käyttää tässä, jotka minua kutsuivat. Eli sä voit tutustua siellä Young Livingin sivustolla, mikä sinua houkuttelee, mikä kasvintuoksu sua tällä hetkellä houkuttelee, miltä sä haluaisit, että sun kodissa tuoksuu helmikuu tai kevään tuoksut, niin minkä kasvin tuoksuja sä haluaisit sun kodin huoneilmassa olevan. Niin sitä voi jokainen pohtia, minkälaista ilmapiiriä haluaa siellä kotonansa tehdä. Mulla on tässä nyt takkatuli tuossa vastapäätä, niin takkatulta ja ravintsaraa on nyt tähän aamuun luvassa ja vähän
lenkkiä ja jos saatais vähän lunta, niin vois vielä hiihtämäänkin päästä. Mutta olen huomannut, että näin talvella toi liikunta on äärimmäisen tärkeetä siitä johtuen, että vatsa kaipaa jatkuvaa liikettä, että ei sovi sitten jäädä kotiin, vaikka kelit on ollut vähän mitä ne on ollut, mutta ihanasti valo lisääntyy nyt ei ole tässä helmikuussa, maaliskuussa, niin kovaa vauhtia mennään kevättä kohti. Tällaisilla terveisillä täältä ja lisäinfoa mun kotisivulta hyvinvoinninsiivet.fi ja sieltä voit lukea sitten lisätietoja mun artikkeleita, joita mä oon kirjoitellut eteerisistä öljyistä ja sieltä löytyy myöskin sit mun suosittelijan linkki sinne Young Livingin verkkokauppaan, jos haluat lähteä tilaamaan itsellesi ihanat tuoksut kevääseen. Ja jos tykkäsit tästä videosta ja haluat lisää informaatiota eteerisistä öljyistä, niin laita sieltä tykkää. Ja sitten myöskin laita kanava seurantaan, niin saat sitten jatkossakin vähän tämän saman aiheisia videoita kertoilen aina sitten kuukauden ajankohtaisista tuotteista ja sitä kautta sitten haluan jakaa muillekin sitä informaatiota, että miten näitä eteerisiä öljyjä voi käyttää, kuinka moneen eri käyttötarkoitukseen niitä voi käyttää. Ja toki voi siellä kotisivujen kautta, sieltä löytyy sitten linkkiä, niin voi mulle laittaa sitten viestiä. Ihan jos on jotakin omia kysymyksiä, niin voi käydä sieltä laittaa sitten mulle ja tuolta kommenteista löytyy sitten yhteystietoja. Ei muuta kuin ihanaa päivää ja lähtekää hei ulos käveleen. Ja ihanissa tuoksuissa oikeasti on parempi mieli. Että tuoksut oikeasti tuo hyvää mieltä. Jos sä tuoksut hyvälle, niin sun on vaikea olla huonotuulinen, niin se on tosi ihana juttu. Niin lähde kokeilemaan sitten, mihin tunnelmiin eteeriset öljyt voi sut viedä tänään ja käypä kaivamassa sieltä sun omasta hyllystä joku ihana tuoksu ja tunnustele miltä se sun kehossa tuntuu ja sitten lähtee vähän haukkaamaan happea. Nähdään sitten seuraavan videon parissa taas.